Pekka on niin huono lopalla se. Ei valta sillä lähteä koos. Sano jotain napakka. Kolti mä tulen. Meni pois se äsken. Kalkkeus laskee tuu. On täällä joskus ennenkin käyty tän. Elä ole. On. En usko nyt kyllä. En mä sulle sanonut. Kattojille mä. Hellesäät jatkuu. Joo. Taitaa lähteä tonne Ruotsiin päin. Tuo silta on jäässä kuulemma, ei pääse, pitää taluttaa pyörät. Me aiheutetaan liikenneruuhka tästä, ihan selvää levottomuus. Hyvänkö mä tuota vuorista puroa? No niin, nyt lähdetään. Hermostua lumen kanssa, että ei päästä jatkaa, mutta norjalaisten aura-auto meni justiin ja eihän sitä paksua lunta ollutkaan sitten kuin parisataa metriä. Ja tämä muuttui taas tällaiseksi, eihän tässä mitään hohtoa ole täällä ajella. Tää samaa ajelun jolokottelua vaan. Kukkosen Pekka meinas mennä kauppaan ja ostaa lumilapio, mutta mä täällä en yhtiä nyt vaan hermosta. Penkkoja on pikkusen. Me ajateltiin lähteä nyt tästä Ruotsin puolelle vai? Mitä sanoo lumityömies Pekka? Tuolta lähestyvä matalapaine. Satoi viime yönä, niin kuin näette, tämän kasan. Että voimme tietenkin odottaa huomiseen, jolloin kun jatkamme tietä, niin lumi on sitten sulanut. Mutta kun keijolla ei ole kerta aikaa, niin meidän täytyy. Tämmönen säätilasta. Pyörästä muuten niin. Niin. Äkkiä nyt. Täytyis pestä. Sykkelmä pelaa. Etimmekö pesupaikat? Etimmekö pesupaikat? Joo. Onko sulla vielä sitä vahaa? Pitäis vahata. Vahaa ei ole, mutta sitä visirin pesuainetta. Onko tullut ytikoita, Lassi? Mulla on
mahdollinen on sitä aidetta. Onko itikoita lasissa? No, minä veikkaan, että tuossa Kestilän kieppeillä voisi tulla jo. No niin, nyt loppuu tämä otos. Huomenta, Pekka. Niin kuin näette tässä hyvin levätty yön jälkeen, joka levättiin täällä Jällivaaran maastossa täällä laavulla 4-5 asteen pakkasessa. Vanha viisaus osoittautuu oikeeksi. Minulla pullossa lähdevettä ei jäädy. Mutta kerropa, Pekka, miten pyörille on käynyt? Pyörät ei pyöri. Älä nyt ole turha vaatimaton. Etupyörät ei pyöri. Kohta ei pyöri videoobjekti. Pekka täällä valmistaa varia vettä. Mitä aiot tehdä sillä? Laitan lämpöiset jäähdytysnesteet moottoriin. Moottori ainakin pyörii. Not fine. Tämä kiehuu. Tässä meillä illalla oli korealainen nuotiotuli, joka loimotti meille lämpöä. Ihan hyvin. Koski on yllättävän rauhallinen. Pitäisikö meidän sulattaa sekin? Jällivaaralaiset kaivosmiehet aloitti 4 möyrinänsä yhtä hullua porukkaa kuin Suomessakin. Pitääkö meidän sulattaa tuo koski? Joo vain. Käsi puutuu. Tähän kuvaa tuota tietä, niin näytetään. Otetaan.